Joillakin tietojen käsittelytieteen kursseilla tarvitaan SQLite-tietokantamoottoria. Löytyykö tietokoneeltasi SQLite-ohjelma? Jos ei löydy, avaa tämä osoite sqlite.org/download.html. Etsitään sivulta osio Precompiled Binaries for Windows. Ladataan tältä sivulta 64-bittinen komentorivityökalujen paketti. Tämä ohje koskee nyt Windowsia. Muiden käyttöjärjestelmien tapauksessa menettelyt ovat vastaavanlaiset, mutta pienin eroin. Luodaan tietokoneeseen kansio tietokantakokeiluja varten. Avataan äsken ladattu työkalujen paketti ja kopioidaan kaikki sisältö kyseiseen kansioon. Avaan vielä kyseisen kansion sisällön erillisen ikkunan. Tällöin avautuu Windowsin resurssien hallinta eli tiedostoselain. Nyt selvitetään, missä tämä kansio tarkkaan ottaen sijaitsee tietokoneella. Etsin ikkunasta osoiterivin, jonka avulla voi navigoida tietokoneella muihin kansioihin. Klikkaan osoiteriviä, jolloin osoiteriville ilmestyy kansion sijainti tietokoneella. Kopioin tämän sijainnin talteen leikepöydälle valitsemalla koko rivin, klikkaamalla oikeaa hiirennappia ja valitsemalla kopioi. Seuraavaksi avaan komentokehoteikkunan. Tämä tapahtuu Windowsissa näppäinyhdistelmällä Windows R. Painetaan pohjaa Windows-nappi, näpäytetään R-kirjainta kerran ja nostetaan Windows-nappi. Tällöin avautuu Run-dialogi, johon voi kirjoittaa ajettavan ohjelman nimen. Komentokehote on CMD-niminen ohjelma. Kirjoitetaan siis CMD ja painetaan Enteriä. Tällöin pitäisi avautua komentokehote, joka näyttää kutakuinkin tältä. Tässä videossa ei käydä tarkemmin komentokehotteen toimintaa, mutta tässä yhteydessä tarvitset yhden komennon. Komento on CD. Tällä komennolla tapahtuu siirtyminen johonkin tiettyyn kansioon. Kirjoita CD, välilyönti ja yksi lainausmerkki. Sijoita äsken kopioimasi teksti. Tämä onnistuu klikkaamalla ikkunaa oikeanpuoleisella hiirennapilla. Sen jälkeen kirjoita vielä yksi lainausmerkki. Tällöin kehotteessa pitäisi lukea CD, väli, lainausmerkki, kansion sijainti ja lainausmerkki. Paina Enteriä. Tällöin komentokehote ottaa työhakemistokseen kyseisen kansion, eli istunnossa siirrytään kyseiseen kansioon. Komennolla dir, D-I-R, voit varmistaa, että olet todella löytänyt oikean kansion. Tämä komento tulostaa sisältölistauksen kyseisestä kansiosta. Varmista, että listauksesta löytyy tiedosto sqlite3.exe. Käynnistetään SQLite-tulkki. Tämä tapahtuu kirjoittamalla SQLite3. Nyt SQLite3-ohjelma on käynnissä. Ikkuna on edelleen sama, mutta tästä edes kaikki komennot käsittelee SQLite eikä Windowsin komentotulkki. Kun SQLite käynnistyy, se tulostaa ensin 4 riviä. Ensimmäisellä rivillä on SQLitein versionumero. Toisella rivillä se kertoo, että komento .help antaa jonkinlaisen ohjeen. Sitten se kertoo, että käytössä on virtuaalinen tietokanta, joka ei sijaitse missään tiedostossa. Jos tässä nyt loisi jotain tauluja, muutokset eivät tallentuisi minnekään sitten, kun SQLite-ohjelman sulkee, vaan katoaisivat olemattomiin. Neljäs rivi ohjeistaa, millä tavalla tiedot saa säilymään. Sen jälkeen tulee SQLitein oma komentokehote. Suurempi kuin merkin perään voi kirjoittaa komentoja. SQLiteissa on kahdenlaisia komentoja. Hallintakomentoja, jotka alkavat pisteellä. Esimerkiksi .schema, jolla haetaan käsiteltävän tietokannan rakennelistaus. Nämä komennot ovat aina yhden rivin mittaisia. Ja sitten on SQL-komentoja, jotka eivät ala pisteellä, mutta päättyvät aina puolipisteeseen. Esimerkiksi select-komento on sellainen. Mikäli unohdat kirjoittaa komennon perään puolipisteen, tällöin saat kehotteen, jossa lukee ... Se tarkoittaa, että SQLite odottaa saavansa kuulla loputkin komennosta. Komennon pitää päättyä puolipisteeseen, vasta sitten SQLite uskoo kuulleensa koko komennon ja tulkitsee sen. Kirjoitetaan siis puolipiste ja painetaan Enteriä. Nyt SQLite tulkitsee ja suorittaa komennon. Mikäli taas komennossasi on alkava heittomerkki, mutta lopettava heittomerkki puuttuu, tällöin saat ... kehotteen, jonka alussa on ilmoitettu sellainen merkki, jota SQLite odottaa. Tämä kehote kertoo, että SQLite odottaa kuulevansa heittomerkin ja vasta sen jälkeen puolipisteen. Uuden komennon aloittaminen tällaisessa tilanteessa ei onnistu, vaan ensin on lopetettava edellinen komento syöttämällä puuttuvat merkit. Vasta sen jälkeen voi aloittaa uuden komennon. No niin, luodaanpa sitten kokeeksi uusi tietokanta. Kirjoitan .open, välilyönti ja vaikka koe.db.
Komento ei anna minkäänlaista tulostusta, mutta esimerkiksi tiedostoselaimesta näen, että se on nyt luonut tyhjän tiedoston nimeltä koe.db. Sitten luon kokeeksi kaksi taulua, vaunut ja matkustajat. Ja lisään vaunut tauluun pari riviä insert-käskyillä. Select-käskyllä voin tarkastella taulun sisältöä. Tulostus tulee oletuksena varsin tiiviissä muodossa, mutta jos annan komennon .mode table ja toistan sen jälkeen select-käskyn, tulostus tulee nätisti aseteltuna. Sitten lisään muutaman revin myös matkustajat tauluun. Käskyllä .dump saan tulosteen koko tietokannan sisällöstä. SQLite antaa tulosteen listana käskyistä, joilla tietokanta luotaisiin tyhjästä uusiksi. Käsky.schema antaa saman tulosteen, mutta ilman insert-lauseita. Se siis kertoo, kuinka tietokannan rakenne on luotu. SQLitein saa suljettua käskyllä .quit. Nyt jos avaan saman tietokannan koe.db uudelleen käynnistämällä SQLitein antamalla .open-käskyn, voin tarkastella sen sisältöä ja nähdä, että kaikki äsken syöttämäni on siellä edelleen tallessa. Saman operaation voi tehdä myös lyhyemmin antamalla SQLite3-komennon perään suoraan tiedostonimen. Samaa tietokantaa on myös mahdollista tarkastella kahdessa eri istunnossa samanaikaisesti. Avaan toisen komentotulkin aivan kuten edellä. Ja siirryn siinäkin ikkunassa tähän hakemistoon. Avaan molemmissa ikkunoissa tämän saman tietokannan. Tarkastelen ensin vasemmassa ikkunassa vaunut taulun sisältöä. Sitten kirjoitan oikeanpuoleisessa ikkunassa käskyn, jolla muutan taulun sisältöä. Nyt tarkastelen taulua vasemmassa ikkunassa uudelleen. Tehty muutos näkyy nyt sielläkin. Tällaista menettelyä yhdistettynä transaktioihin tarvitaan eräässä tehtävässä. Toivottavasti tästä oli apua.